ympyrän siellä laukassa ja sitten lyhyen sivun keskellä siellä samassa kohtaa, niin siirrytte takaisin raviin. Mä jaksa sulla kuvaa. Täällä mun päädykseni tehdä ihan keltapunaisen esteen ympäri saakka sitä ympyrää. Tulee iso ympyrä, sujuva laukka. Tästä tarkistatte, niin kuuntelee teidän pohjetta, että kuuntelee sisäpohjetta. Pyöristyy siellä. Koska jos Anni tekee tän leirivideon. Ei pääse oikaisemaan. Teen ihan löytytään vaan. Kuvaa yhden pitkän videon. Okei, sun piti korottaa siitä ravia tuolla lyhyen sivun keskellä. Ja keskellä aina se nousee ja sit se raviin siirtyminen. Ai saakeli. Noin. Jatkatte taas ravissa. Voitte siirtyä käyntiin. Voitte kaikki vaihtaa suuntaan, niin ettei ole oikea kierros. Mut katso, ettei ainakaan tuo esteen edestä tai takana missään, että on jatkettu hyvin laukassa se esteen jälkeen. Just esteen päällä vähän vasemmalla kädellä näyttää suuntaan, että ne tietää, että mennään vasemmalle, tulee vasen laukka. Oikein hyvin vaihto siellä. Semmonen lyhyt napakka laukka, niin ettei ole helppo kääntää siellä. Helppo pitää ne teidän valitsemalla tiellä. Ei se vaihto nyt sen suun ja pohjan lähellä kylkeä. Ai just. Siellä ei ole laukka, että ei nyt sama reippaa laukkaan estettä. Tarvittais vähän raippaa. Ei ois voinut tulla vähän isompi kaara. Tarvitaan vielä laukkasia. Tasaisesti molemmilla lohkilla. Ai just. Oikein hyvä hyppy tuohjat molemmat tuntumalla, niin ajatte katseella siellä ajoissa suoraan linjaan siihen, kun hyppäätte sen vaan vähän vinoon. Oi just. Korjaat laukaan vaan vielä. Ja pallero. No. Vähän loppuun asti. Oi just. Kiitos sitä nyt kun se noja liikaa eteenpäin. Vasen ohja. Oi. Ja käännä. Katso jo sinne esteelle ja kato alas. Ja kohti uraa. Oi. Ja käännä. Oi. Minkäiset siellä, että pääsikö pehmeitä naakin kättäisiä vaatteessa? Oi just. Pää liikkuu. Se on nenä piikkuu. Okei. Se riittää. Älä hengiä vielä. Tää on joku, joka osaa. Sanni! Mä otan joku lyhyen. Hei! Hetä! Haluatko? Siellä on noi. Mä en voi laittaa. No täällä. Kuka haluaa? Joo. Ai oi! Minne pitää mennä? Ei. Kun mä en näe täällä. Käveleekö me eteenpäin? Kävele vaan eteenpäin. Kävele eteenpäin. Ei sitten oo fanni. Mä en näe mitään. Jono, hei, Marttu nopea! Mitä sitä kääntyy ympäri? Tänne vaan ees. Joo. Kuka sä oot? Häh? Kuka sä oot? Lea. Kohta alkaa. Kuulen vettä. Joo. Mäkin kuulen vettä. Joo. Siinä oli teidän edessä. Ei siinä! Ai. Mä parissa vähän jännä.
Hyvä! Hyvä peli, mä jäin jälkeen. Mua oksettaa. Hyi, tässä tulee tikkuja. Hyi, tässä on vähän. Kun se loppuu se huomi, niin sä voit nousta seisomaan. Mä pidän vaan jalalla. Apua! Joku häntä tuli mun naamaan. Älä jätä mua. Se on se pinteli. Märkää. Mä jättänyt ei jää. Mä oon varmaan ihan jäljessä. Missä ne on? Ei, toi on nyt Ei, Fanny, sä et voi vielä nousta. Missä niitä puomeakin on? Ei, tulee tuo perässä. Nyt sit kädet alas. Sinne. Laita vaan miettiä mitä siellä on. Mieti mitä siellä on sisällä. Mä tiedän mitä siellä on. Mitä sitä täytyy niinku tehdä? Mieti vaan mitä siellä on, sit kun susta tuntuu, että tiedät. Yskettele mun kättä oikeesti. Mä veikkaan, että täällä on Toi sopii tohon. Hyi, se koskit mun paitaa! Kuka sä oot? Nyt sä tiedät kun se. Ei täällä oo mitään asiaa. Se kuka sä teet mun. Missä käsi on? Vähän Mun nostaa mun paitaa. Pitäis nyt tietää käydä. Kyllä nälkä sillä alkaa nostaa jotain paitaa. Suulla, mut se ei onnistu. Mä tunnen vaan aina yhden käden. Joo. Ei oo kauan mitään Sitten kun sä tiedät mitä se on. Löppönen. Niin röpsy. On, minä olen ekana, älä koske. Semmoinen, miksei mulla ole uudet kättä? Mitä mun tää tehdä? Helvetti, mitä mun tää tehdä? Mieti mitä siellä on. Täällä on tää sun rippuuli vaan. Aivan. Hei, tää mun tippuu tää pinteli, mut ihan samassa. Mieti vaan. Tiedän! Ei. Ei kun sun pitää laittaa käsiä. Siellä on vaan vessa, ei mitään. Ei tarvii. Siellä on 5 eri asiaa. No mä tiedän ainakin. Täällä on Riina täällä. No nyt siinä on se ämpäri syötä. Mennäänkö me jo? Enää me olemme Ai vittu! Laita kädet sinne. Mieti mitä siellä on. Se on mössö, mikä sisältää 5 asiaa. Mä en osaa pitää mun kättä näin päin. Ei saatana! Mitä? Oikeesti, se on vittu paskaa! Eli sä otat nyt sillä kädet tiukasti. Se tulee ottaa vielä. Mä luulin siellä oikeesti. Joo, se paskaa. Eli sä irrotti mun kädestä. Joo. Paljon mun täytyy tätä tonkia? Mä näen auringonpaisteen. Hei, mitä ai anteeksi. Mikä mieli vaan valo. Tälleen näin. Ei varmaan puremaan kutittaa ihan sairaan. Miksu? Hei! Mä rastan sen vaan jalalla. Voit tehdä kädelläkin. Hei mun käsi! Mihin pitää mennä? Joo. Mitä sä teet? Tuli heitti mua.
Mitä se heitti? Ai Joo. Siinä oli kiekkaa ja... Kuka toi? Anna! Se on se pieni. Se toinen. Anna! Se blondi. Haluan vetää sua, Morso. Aata kiva tiellä. Mikä siinä on? Tuko Ali! Mikä se on paras? Mä törmäsin. Voi vittu, mä säikäsin. Tässä on aita. Ai on vai? Onks siinä sähkö? Joo, se piissi ihan siitä siinä on. Morso, mä en jaksa vetää sua. Ai, älä Au, vittu kivi. Otta kykisti. Mä halusin lantaa. Mitä? Noin. Pyöriste. Noin, noin se ylös. Kun täällä on näin pimeetä. Morso, Aina uskalla tulla, joku osuu mun käteen. Älkää mene oi kumoon. Arvokas siis ovi. Missä se saata hyi? Meet kastellaan. Meet kastellaan. Meet niin kastellaan. No mulla ei enää lämmintä. Morso, ei kun anneta video. Joo. Mä kuulen vettä. Saatte huudella sieltä vaan, jos tiedätte. Mahdollisimman nopeasti. Minkä nimisiä laissa olevat varmat on? Mira. Mimosa. Mira ja Mervi. Panda. Mervi. Vettä. Oli kasviskeitto. Kalakeitto. Mitä mä kuuluu? Monissa on taas voittanut näistä. Pallu! Masia Polle. Mitä on vanhin talli? Ei kun mikä? Au! Mitä on tallin vanhin hevonen? Pärre on punni! Miksi on vanhin hevonen? Koiraa tallilla. Tää on lähtävää! Kellä tallin hevonen on korkeampia luokkia? Neidi! Neidi. Miksi? Oli just Mikä on Jasun oikein nimi? Jasmin! Kuka on Kasru emä? Tää on hyvä tuli! Pärre! Olit sä? Mikä on soittanut puhutaan taustalla? Mitä mä kuuluu? Monissa on taas voittanut näistä. Pallu! Masia Polle. Menkää kauemmas. Mä en uskalla oikeasti tätä tehdä. Mä vaan lähtee. Mä kaarin. Toihan me ollaan kyllä.